Eli täällä on Sauli, tässä on Jani, Riinan mysteerimies. Ehkä tietää, missä Riina on, ehkä ei. Tuossa on se Riina etsijäjoukkoa. Se Queenie ja Vilma. Ehkä tietää. Kun tietäisin, niin kertoisin. Entinen ryhmäläinen. Onks kellään tupakkaa? Mulla. Mulla on. Haluatko pitkä vai lyhyen? Pitkä vai Ei. Pitkä vai lyhyt? Ei, varo. Mitä te tykkäätte mun outfitista? Okei. Okay. Rauhassa, ottakaa isitti nyt kaikki. Miki, lyhyt tossa. Se halus pitkän. Mulle lyhyt. Mitä te tykkäätte mun outfitista? Mä oon asumalla päässä. Mä ollaan tikkurilossa. Mulla on näin vähän. Mulla on täällä täysin ympäri. Puhutaan sitä, mikä täällä on koira. Oot velkaa. Se pilasit Tuomas tosi monen. Mene sinne Tuusulan tallille nyt nuoleen jonkun vaikka kenkiä, mutta vittu sä et mun lähelle tule. Voi voi! Nyt te ette enää saa mua kiinni. Mä tunnen nää pikkutiet meinaa aika hyvin täällä. Joo, sinne meni. Tuomas, sä oot oikeesti vitun kusessa nytte. Se on ihan oikein sulle. Koska mä oon nyt, koska nyt kun mä oon täällä tiellä tietämättömissä, niin teitä lähtee 10 autoa etsimään mua. Että ei vittu, tuolla meneekin jo. Mutta teitä lähtee aika monta autoa etsimään. Että sä pilasit aika helvetin monen tyypin päivä. Joo, painukaa vittuun täältä tieltä nyt te oikeesti. Mä ajan nyt teitä päin vittuun. Nyt vittuun oikeesti siitä tieltä. Painukaa vittuun! Nyt!